Ja tämä ottelu on molemmille ensimmäinen ottelu. Antti on täällä meillä treenannut. Second round. Time. Fight! Terävä etukäsi alle vaan. Terävä etukäsi alle vaan. Noin, uudestaan vaan. Terävä alle vaan, uudestaan vaan, rohkeasti vaan. Takajalka sinne. Terävä alle ja takajalka, noin. Terävä alle ja takajalka vaan. Aste, noin. Uudestaan vaan, terävä alle sinne, kunnolla peittu alle vaan sinne. Haluan mennä sisään siihen, noin. Haluan mennä sisään vaan nyt, Antti. Haluan mennä sisään vaan. Kom! Fight! Terävä peitto alle vaan sinne ja sisään sitten. Terävästi vaan, kunnon peitto sinne alle. Potku se perään sinne. Terävästi vaan eteenpäin, noin. Uudestaan vaan, terävä alle sinne. Terävä alle sinne, terävä alle sinne. Terävä alle sinne vaan nyt. Noin. Terävä alle. Terävä alle Antti sinne nyt. Terävä etumainen. Nyt se etumainen siihen sitten terävästi alle. Terävä etumainen alle sinne, noin. Uudestaan vaan, terävä etumainen alle. Etujalla, noin. Ja vaan nyt se. Noin, vielä vaan. Lähde lyömään Pekka. Eli sisään sinne. Ja sisä etäisyydelle. Sisä etäisyydelle. Jatko vaan Pekka. Lähde liikkeelle. Lyönte. Sisälle alle sinne vaan sitten. Lähde lyömään vielä. Sisälle vaan Antti siitä. Sisälle vaan sinne. Stop! Terävästi sisään vaan nyt sitten. Terävästi sisään vaan. Terävästi sisään nyt. Oh, terävästi sisään. Terävästi sisään vaan nyt. Pitää mennä kunnolla sisään Antti nyt. Kunnolla sisään vaan. Terävä potku nyt sinne. Kunnolla. Terävästi sisään Antti nyt. Noin. Nyt sisään vaan. Sisään. Time! Time! Fight! Terävä alle ja sisään sinne vaan nyt. Terävä alle ja sisään nyt. Terävä alle nyt sisään sinne. Käytä vaan sitä nyt. Oi, oikein. Stop! Hei, ota lisää. Time! Fight! Toimia yli täällä. Terävä sinne sisään nyt. Oma ensimmäinen terävä sisään sinne ja sit sisään itse. Alapotkulla sisään. Oikein. Kädet ylhäällä Antti vielä. Ja nyt etukäsi alapotku. Lähde lyömään. Etukäsi alapotku sitä. Vielä. Kova kiertopotku vartaloon. Anna vaan mennä nyt. Oi. Anna mennä vaan sinne vartaloon nyt. Stop! Time! Time! Fight! Terävä vaan nyt Antti vielä. Aktiivisena vielä. Nyt vaan. Noin. Ja jatka. Nyt vaan nyt. Terävät lyönnit potkut vaan nyt alla hetkellä. 15 sekkaa nyt. Töitä vaan Antti. Vielä sama. 10 sekkaa vielä. Ja vielä Pekka. Oikein. Potku Antti perään, potku Antti. Vielä pari sekkaa. Stop!